Tehdään se esimerkki eksponenttifunktioihin liittyen, eli tunnistetaan kuvaajia ja lausekkeita, eli yhdistä funktiot ja kuvaajat toisiinsa. 0,3 potenssi x, 0,8 potenssi x, 1,4 potenssi x ja 3 potenssi x on nuo funktiot. Ja sitten kuvaajat, jotka on annettu, niin neljä kappaletta siellä, joista huomataan, että ensinnäkin kaikki kulkee pisteen 0,1 kautta, eli leikkaavat y-akselin korkeudella 1, niin kuin eksponenttifunktiot tekee, jos ne on muotoa a potenssi x. Ja huomata, että kaksi kuvaajista on kasvavia tai nousevia. Eli jos hiihtäjä hiihtelisi kuvaajaa pitkin vasemmalta oikealle päin, niin hiihtäjä hiihtäisi ylämäkeä. Toisaalta kaksi kuvaajista on laskevia, eli väheneviä. Eli jos hiihtäjä hiihtäisi vasemmalta oikealle kuvaajaa pitkin, niin hiihtäjä hiihtelisi alamäkeä. Ja nyt pitäisi siis tunnistaa, että mikä on mikäkin kuvaaja kautta lauseke. Ja mikä se oli se ehto, että eksponenttifunktion kuvaaja on nouseva, jos se funktio on muotoa a potenssiin x, missä a on positiivinen kantaluku. Ehto sille, että muotoa a potenssiin x oleva funktion kuvaaja on nouseva eli kasvava, on se, että tuo kantaluku a on ykköstä suurempi. Eli siellä on kaksi kappaletta funktiota, jossa kantaluku on ykköstä suurempi, eli kohdat C ja D. Ja aiemmin todettiin, huomattiin, että mitä suurempi tuo kantaluku on, jos se on ykköstä suurempi, niin mitä suurempi se on, niin sitä jyrkemmin tuo kuvaaja nousee. Koska täällä on kaksi nousevaa kuvaajaa, niin näin ollen tuo vähemmän jyrkästi nouseva on tuo kohta C, eli 1.4 potenssi X, eli tuo noin, ja sitten tuo jyrkemmin nouseva on tuo kolon potenssi x. Ja kirjoitellaan ne tänne näkyviin. Eli tuolla on kohta d, ja ihan vasemmassa reunassa on kohta c. No sitten, jos kantaluku on 0 ja ykkösen välissä, niin silloin kuvaaja on laskeva tai vähenevä. Voit itse miettiä, jos vaikkapa 0.3 kerrotaan itsellään. Eli jos kantaluku on ykköstä pienempi, niin kun ta kertalaskua suorittaa useita kertoja, niin se lopputulos pienenee siitä. Jos kantaluku oli 0 ja 1 välissä, niin mitä lähempänä nollaa se kantaluku on, niin sitä jyrkemmin tuo kuvaaja laskee. Ja mitä lähempänä ykköstä se kantaluku on, jos se on nolla ja 1 välissä, niin sitä loivemmin tuo kuvaaja laskee. Eli näin ollen siis tuo A-kohta on tuossa tuo toinen vasemmalta, ja sitten B-kohta on viimeinen oikealta. Ja kannattaa esimerkiksi GeoGebra-ohjelmalla tutkia tilannetta, eli voi luoda tuommoisen liukusäätimen, ja annetaan sille minimiarvoksi vaikkapa 0.1, ja valitaan käytä, ja sitten tänne syöttökenttään syöttää, että fx on a potenssi x, niin saadaan tuommoinen a potenssi x kuvaaja, ja sitten voidaan tuota liukusäädintä muuttamalla nähdä, miten kuvaaja muuttuu. Sitten jos halutaan tekstikenttä, joka näyttää, että mistä funktiosta on tällä hetkellä kysymys, niin luodaan tekstikenttä ja valitaan objekti f, näin, ja kirjoitetaan sinne vielä, että fx on, ja valitaan tuo latex-kaava tuosta, tai se lausutaan late, valitaan tuo, niin saadaan näkyviin tuo funktion lauseke myös tuohon tilanteeseen, ja voidaan sitä tarkastella, että millä tavalla lauseke ja kuvaaja on yhteydessä toisiinsa. Mutta jeps, sellainen oli se video. Mun nimi on Janne Sederberg ja tsemppiä taas kerran matikaopiskelu.